Hyvää päivää! Me päätettiin tehdä tämmönen video nyt koskien tätä Tampereen Local ry:n toimintaa ja mahdollista jäsenyyttä. Eli jos olet yksityinen Tampereen keskustan alueen yrittäjä, kivijalassa toimiva yrittäjä, niin silloin sua voi kiinnostaa tämä meidän toiminta. Toivottavasti muitakin kiinnostaa, mutta niin kuin erityisesti nyt jäsenen näkökulmasta sitten. Eli me ollaan luotu tämmönen brändi kuin Tampereen Local, kivijalkaliikkeet. Ja sitten meillä on tämmönen täki, jota me käytetään sitten eri paikoissa, joka on toi olen tässä. Se kertoo siitä, että ihminen voi ajatella, että olen tässä, mutta sitten myös kauppiaat niin kun haluavat viestiä asiakkaille sitä, että he ovat siellä ihmisiä varten. Tässä on vähän taustaa siitä, että miten tämä yhdistys nyt on lähtenyt käyntiin. Eli me ollaan nyt jo siis toimittu 2021 vuodesta asti tämän asian eteen. Tampereen Local ry on perustettu kesäkuussa 2023, mutta tämä pohjatyö on ollut jo alkanut jo tuolla 2021, kun meillä on ollut tämmöinen koulutushanke, johon on osallistunut 15 kauppiasta. Ja tämä koko idea on syntynyt näiden yksityisten kivijalkaliikekauppiaiden toimesta. Meillä on ollut siihen rahoitus ja nyt me ollaan sitten perustettu yhdistys. Ja sitä ennen me ollaan jo rakennettu nyt sitten verkkosivut ja sosiaalisen median kanavat ja oltu aika aktiivisia jo niin kuin siellä markkinoinnissa ja sitten meillä on ollut myös kyläjuhlat ja erilaisia kampanjoita. Meillä on nyt sitten hallitus, joka koostuu yksityisten kivijalkaliikkeiden kauppiaista. Eli kaikki on sitten kauppiaita ja Pauliina Kivisalo on sitten toimii puheenjohtajana. Ja mitä tämä nyt sitten tarkoittaa? Niin jäsenenä kuulut, jos olet kiinnostunut tästä Tampereen Local jäsenyydestä, niin kuulut tähän yhdistykseen, yrittäjäyhdistykseen ja samalla pääset mukaan tietysti tähän markkinointiin ja saat näkyvyyttä sitä kautta, mutta sen lisäksi vielä tietysti pystyt sitten tukemaan tätä toimintaa, mitä tämä Tampereen keskustan yksityisten kivijalkaliikkeiden eteen nyt sitten tehdään. Ja yhteisöllisyys on noussut itse asiassa tosi vahvasti esiin. Eli yrittäjät ovat sitten tykänneet siitä ajatuksesta, ja ovat jo kokeneet sen hyväksi, että tiedetään mitä kaikki yrittäjät tahoillaan myy ja sitten voidaan aina suositella myös asiakkaille sitten kaikkien palveluita, plus on tullut jo paljon sellaista synergiaetua, että voidaan keksiä yhdessäkin jotakin, vaikka ihan muutaman kaupan kesken. No mitä tämä sitten tarkoittaa rahallisesti, niin tämä tarkoittaa sitä, että vuosimaksu on 99 € yrittäjälle ja sitten siinä on semmoinen, että liittymismaksu on 200 € sisältäen liittymisvuoden jäsenmaksun. Ja sä saat näkyvyyttä siellä verkkosivuilla, sosiaalisen median kanavissa, tapahtumissa ihan sillä. Meillä on siis sisällön tuotanto tulee yhdistykseltä, mutta tietysti se semmoinen ideointi ja heittäytyminen ja muu tämmöinen kauppiaskohtainen, miten te haluatte omaa brändiä tuoda esiin, niin se aina mietitään sitten teidän kanssa yhdessä. Ja sitten täällä on tämmöisiä kriteerejä, miten tähän jäseneksi pääsee, niin tärkein kriteeri on se, että on ihan aidosti oikeasti yrittäjävetoinen yksityinen kivijalassa toimiva liiketoiminta. Tässä on vielä vähän siitä, mitä yhdistys ylipäänsä nyt sitten on säännöissään todennut. Ja tästä ehkä haluan nostaa sellaisen asian, että halutaan pitää avoimena se, että on erilaisia tapahtumia, mahdollisia hankkeita, erilaisia rahoituksia voidaan hakea, voidaan palkata henkilökuntaa, voidaan tehdä erilaisia ehkä jotakin rahankeräysarpajaisia, sen tyyppisiä asioita. Eli halutaan pitää nyt avoimena se, mihin tämä kaikki voi vielä tulevaisuudessa sitten porukalla johtaa.
No sitten meillä on vielä nyt tällä hetkellä aika pitkälti tämä jäsenedut koostuu näkyvyydestä. Eli te tuutte saamaan sitten jäsenyrityksinä näkyvyyttä näissä meidän Tampere Local-kanavissa ja verkkosivuilla. Toi oma YouTube-kanava on siis Tampere Localin oma YouTube-kanava. Ja sitten siellä pystytään keksiin erilaisia haastatteluja ja muita, mitä siellä on tehtykin jo. Yhteiset tapahtumat. Meillä oli kyläjuhlat tässä elokuun alussa. Siellä oli 16 toimijaa. Ja se eniten palautetta sai siitä, että voi miten ihana tunnelma täällä oli. Ja kaikki yrittäjät tuntuu olleen aika tyytyväisiä. En kuullut oikein mitään sellaista, etteikö olisi ollut. Meillä oli siellä huutokauppaa ja kaikkea sellaista kyläjuhlille sopivaa kyläjuhlille sopivaa ohjelmaa. Ja sitten kaikki oli tietysti ilmasta ja kaikki tuotto meni sitten tietysti kaikkien omiin kassoihin. Erilaiset kampanjat. Meillä on ollut tuo boutique hunting ja se osoittautui tänä kesänä tosi hienoksi ja siitä itse asiassa tuli aika paljonkin näkyvyyttä sitten sosiaalisen median kanaviin. Ja sitten on se synergia kauppiaiden kanssa. Ja tässä on vähän tätä verkkosivua, eli siellä on kaikki tämmöiset toimialat lueteltuina ja sitten siellä on tietysti kaikilla vielä oma välilehti. Eli kaikki saa sinne tuoda jotakin itsestään, omasta yritystoiminnastaan ja on asianmukaiset kuvat ja muut, mitkä sitten tehdään yhdessä. Ja sen lisäksi on tämä Instagram ja Facebook ja sitten se YouTube, mutta nämä Instagram ja Facebook on nyt sellaiset, mihin ollaan tässä viime kuukausina panostettu sieltä kevään alusta. Ja se on ollut itse asiassa erittäin hyvän näköinen niin kuin se analytiikka ja statistiikka, miten me ollaan saatu sitä näkyvyyttä näiltä tileiltä. Ja sitten tosiaan nyt kehitetään toimintaa. Eli nyt me haluttaisiin kuulla myös teiltä, jos te olette kiinnostuneet tästä toiminnasta, niin mitä te toivoisitte tältä yhdistykseltä tai mitä ajatuksia ja ideoita nyt tästä esityksestä heräsi. Jos olet kiinnostunut tästä jäsenyydestä, niin voit olla yhteydessä muhun ja sitä kautta voidaan sitten alkaa kirjoittaa jäsensopimuksia. Mutta olemme tässä ja teitä varten ja asiakkaita varten ja pyritään välittämään nyt isostikin sitä sanomaa, että Tampereen keskustassa on aivan ihania yksityisiä kivijalkaliikkeitä, jotka toimii yrittäjävetoisesti ja haluaa palvella asiakkaita parhaalla mahdollisella tavalla. Nähdään kaupungilla.